Meillä Oulussa töihin ei etsitä superihmisiä. Sinä olet sankari juuri sellaisena ammattilaisena kuin olet. Opiskeluhuollon työssä tehdään merkityksellisiä tekoja usein ennen kuin akuuttia tarvetta on. Kokonaisten oppilaitosyhteisöjen hyvinvointiin tähtäävä, yhdessä työkavereiden, oppilaiden ja perheiden kanssa tehtävä työ on usein arjen pieniä asioita. Yhteisten urotekojemme ansiosta koulussa osaaja ei jää yksin. Porukalla jokaisesta päivästä löydetään onnistumisia, sillä arjen sankari tarvitsee muita ympärilleen. Moniammatillisesta työyhteisöstä imet itseesi aurinkoa ja energiaa. Yksin seininkään ei tarvitse tottua. Monipaikkaisuus on meillä totta, sillä pääset työskentelemään eri oppilaitoksissa ja näkemään erilaisia yhteisöjä. Täällä odottavat supertyökaverit, hulppea perehdytys, kehittyminen yhdessä sekä rutkasti iloa ja naurua. Meillä arjen ihmeitä tehdään yhdessä, ilman yliluonnollisia voimia.